Kokkolas vietetään paraikaan niin sanottua tsa-leiriä. Ja tsa-leiri, tämä on leiri, jossa on nuoria esiintyjiä, laulajia. Ikähaarukka on 12-14 vuoteen. Ja nämä esiintyjät tulevat ihan ympäri Suomea. Täällä on 21 kappaletta heitä. Ja saamme tänään sitten nauttia siitä, mitä he osaavat ja mitä he tietävät. Ja ensimmäinen pari on tässä jo valmiina. Tässä on Tatjana Heikkilä, joka tulee Tampereelta. Ja sitten Maarinka Laaksi, joka tulee tuolta kaukaa Lapista Enon tekijöiltä. Ja teillä on ensimmäisenä vuorossa laulu nimeltä Pikkuveli, eikö se niin ole? Olkaa hyvä. Emmi Bogdanov, hän tulee Paimion suunnasta ja hänen kappaleensa nimi on Fearless. Kiitos. Ciao hun kesäleiriläiset. Paljon onnea 90-vuotiaalle Keski-Pohjanmaa lehdelle.